Se on morjesta kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Ensinnäkin teille valtava iso kiitos siitä, että 100 000 tilaajan raja meni rikki tällä kanavalla. Kiitoksia, mutta erittäin iso kiitos siitä kuuluu teille. Mä oon tekemässä kyllä spesiaalivideon tohon liittyen ja mä tuun sit siinä videolla puhun lisää tästä isosta saavutuksesta. Mutta jottei tää nyt veny liian pitkäksi, niin Mika Väyrynen, oikein paljon tervetuloa videolle ja kiitos, että pääsit taas tulemaan. Kiitos paljon ja kiitos kutsusta jälleen. Mä pyysin teiltä Instagramissa kysymyksiä Mikalle, niitä tuli ihan valtava määrä. Mä oon ottanut sieltä muutamia, joihin Väykkä tulee nyt vastaamaan. Ja videon lopussa, niin kuin IG:ssä luvattiin, niin Väykkä tulee valitsee yhden näistä kommenteista ja lähettäneistä henkilöistä. Ja pallo, aito Telstarin nimmareilla matkaa sitten sinne suuntaan. Mutta mennään heti ensimmäisten kysymysten pariin. Jes, tehdään näin. Tähän onkin sopivasti lepposa äijä kysynyt heti alkuun, että mitä mies? Hyvin menee, kiitos. Mitä leppona äijä itse, kaikki hyvin? Kaikki hyvin, varmaan sielläkin toivotaan näin. Periaho Tony kysyy, mikä on ollut urasi pysäyttävin hetki tai kokemus? Loukkaantumiset ylivoimaisesti. Pahat polvivammat, kun ne tulee, sulle kerrotaan, että 6-9 kuukautta oot sivussa, et pelaa futista. Se pysäyttää aika vahvasti, ainakin tämmöisen jalkapalloille. E-luokkainen kysyy, kuka on GOAT eli greatest of all time futiksessa? Tää varmaan herättää närää, mutta kyllä mä sanon Messi. Ne kaikki pokaalit, mitä se on voittanut, maalit, syötöt, kaikki esitykset, niin pakko nostaa Messi esille. 5 vuotta sitten mä oon sanonut Zidane, mutta nyt mä sanon Messi. A. Tuomisto, mikä innoitti sua aloittaa futiksen ja kuka on sun idoli? Varmaan alkoi sillä, kun mun faija pelasi itse. Mä olin kentän reunalla. Lähes joka päivä katsoi treenejä, pelejä ja tietenkin ensimmäinen lahja oli fudis, niin siitä tuli potkittu aika paljon ja siitä se lähti ja sitten kun päiväkodissa eskaris peli tai no kaverit pelasi fudista, niin se oli helppo lähteä siihen mukaan ja siitä se lähti. Idoleja on ollut paljon, tietenkin Zidane oli mun suuri idoli, on ollut Maradona, Van Basteni, myöhemmällä iällä niin sitten tuli Xavia ja vähän tämmöisiä vähän rauhallisempia keskiöntöpelejä, kun itseltäkin lähti vauhtiin, niin sitten ruvasi pitää vähän niin kuin ruveta samaistua muihin, niin sitten ehkä Xavi oli sitten myöhemmällä. Jimi Seppälä alaviiva, kuka sun vanhoista pelikavereista on ollut hauskin äijä kopissa? Mä en voi nimetä yhtä hauskinta äijää, koska on ollut todella paljon hauskoja äijä. Yleensäkin joukkueen kopeissa on aika hyvä huumori tai hyvä. Se on välin raakaa ja siihen mä totuin Englannissa. Kun mä pelasin siellä ja siellä meni kamaa pilalle ja tehtiin vaikka mitä källiä. Mikä kuuluu asiaan? Kun sä otat se oikealla tavalla, niin se on erittäin hauskaa. Siellä oli kyllä hauska huumori. Instagram97 kysyy, parhaat nappikset, joita oot käyttänyt? Tässä meillä on erivä mielipide, mä muistan, että oli aikaisemmin. Mä oon Addun mies käyttänyt Predatoreja todella paljon. Mä olin niin fiilis, kun ne tuli takas muutama vuosi sitten. Mä oon käyttänyt myös F50 ja muitakin malleja, mutta kyllä se Predator on meitsille ykkönen. Mulla se X on edelleen, mutta Predator, ne on kyllä hienot, täytyy kyllä, sanoa. Kyllä. Ja vähän pitää mainostaa uudet kopat. Upean näköiset, ne mä haluan käyttää. Kyllä. Upean näköiset. Eelis Nykänen kysyy, tämän vuoden tšämppärin voittajajoukkue. Se on paha. Sulla on Real, mä tiedän. No, kyllä mä toivon. En voi sanoa, että luottaisin 100%, mutta toivon. Joo. Mulle se on Barcelona tai City, on mun suosikit. Cityllä oli pientä kangertelua tuossa muutama viikko takaperi, menetti vähän turhaa pisteitä liigassa, mutta jotenkin niillä on niin laaja materiaali, että mä uskon, että nyt kun tulee otteluruuhkaa, ne tulee pärjää hyvin. Barcelona pelannut koko kauden tuloksellisesti aika hyvin, mutta sitten siellä on Liverpoolia ja on Bayernia ja Surrellu, niin kyllä ne herää aina henkiin tässä keväällä. Täällä heitä vielä kaikkea toivoa kaivoa, kyllä ne tulee, mutta Barca City on mun suosikin. Mä kas veikkaan, City saattaa olla tosi kovin. Katson niitä matseja, mä Manus tykkää, mutta täytyy sanoa, että City on ihan jäätävä hyvä tällä hetkellä. No, kyllä. Arni Kokkonen kysyy, hienoin maali, jonka muistat tehneesi ammattilaisurallasi? Aika paha kysymys. Hollannissa... Niitä on niin paljon, että nyt no ei, kun niitä on nimenomaan niin vähän, että pitäisi... Mut dementia iskenä. Maatteluista mä sanoisin, Saksaa vastaan 3-3 pelissä osui yllättävän hyvin palloa. Siinä se on ikimuistoinen maali, ehkä noista. Hollannissa pari ihan ok maali, yksi semmoinen volley vähän kauempaa vasurin veskari yli. Se on ehkä niinku ollut sarjapeleissä meitsin lempari. Esko Ese kysyy itse asiassa tähän maaliin liittyen. Väykkä, kaikki muistaa legendaarisen Suomi-Saksa 3-3. Vastasit 2-1 maalista, pilkun kohdalta käsittämätön volley. Olympiastadionilla tuskin kukaan laukonut niin kovaa koskaan. Pakko kysyä, oliko öökat kiinni vai ei?
omasta mielestäni oli silmät auki, mutta se osui niin hyvin, niin voin olla, että vähän kiinni tälleen näin. Mutta se oli hyvä syöttö, paljon ruuhkaa, onneksi mä pääsin palloon ja hyvin meni. Otso kysyy, ikimuistoisin ottelu uralla, miksi? No laitetaan nämä vaikka eri kategoria. Totta kai ensimmäinen ottelu ammattilaisena, se oli iso asia. Mä muutin Hollantiin ja uusi ympäristö, uudet pelaajat, niin se totta kai oli iso juttu. Siitä oli haaveillut periaatteessa koko silloin jalkapallouransa ja nuoruuden. Ensimmäinen maaottelu, tosi iso asia mulle. Ja ensimmäinen tšämppäripeli, ja sitten kun sai vielä tehtyä maalitšämppäreissä, niin kyllä nämä kaikki tosi isoja asiat kyllä ollut. Ja ikimuistaisin. Siru Kauppinen kysyy, mikä pitää sut inspiroituneena jalkapalloa kohtaan? Varmaan voisi sanoa nyt nykyisellä valmentajauralla sekä myös aiemmalla peliuralla. No, tietenkin se on aina ollut rakkaus vaan tähän lajiin ja halu oppia enemmän. Silloin kun pelasin, halusin tulla vaan paremmaksi pelaajaksi. Nyt kun on tuossa valmennushommassa mukana, niin siinä on niin paljon asioita, mitä pystyy opettelemaan ja oppimaan ja kehittämään. Niin kyllä se on se palava halu vaan niin kuin oppia tätä lajia ja sitten se rakkaus tähän lajiin. Niin siinä on aika hyvä resepti. Kyllä. Aika helppo niin kuin samaistua varmaan. Kyllä. Leevi Hakala, mikä on mielipiteesi ilmastonmuutoksesta? Nyt on vähän tämä saattaa tulla yllättää. No tietenkin tämä nyt on tullut puheeksi. On ollut paljon esiin. On ollut ammattilaisjoukkueet lentää paljon. Totta kai se on ikävä asia ja toivottavasti se saadaan pysäytettyä ja kaikki meidän jälkeläiset pystyy elämään täällä niin kuin turvallisesti ilman mitään hätää. Mä halusin tänne mukaan. Tämä oli ehkä vähän yllättävä jopa. Tämä oli yllättävä kysymys tähän väliin, mutta ihan aiheellinen. Kyllä. Niin kuin varsinkin nyt ammattilaismaailmassa, kun puhutaan paljon matkustamisesta kierrellään, niin sehän vaikuttaa kaikki kuitenkin tähän meidän maapalloon. Kyllä. Arttu Alanen, alaviiva. Kenet suomalaisen laittaisit laukomaan pilkulta M-finaalissa, kun Suomi on häviöllä 1-0? Aktiivipelaaja, voiko olla joku entinen? Sanotaan aktiivipelaajista. Onko Litti vielä aktiivipelaaja? Se ei lopettanut. No, sanotaan, että ei tähän. Okei. No, sitten mä olin sanonut sen aktiivipelaajista suomalainen. Laitetaan Pukkia. Se on ihan älyttömissä liekeissä. Mä en tiedä, muista, onko Teme niin kuin pommi varma pilkuis, mutta kyllä mä sanoin, että tällä hetkellä se varmaan laittaisi aika hyvällä prossaa sisään. Semmoinen maalivaino kyllä ollut viime aikoina, niin kyllä se sisään laittaa. Kyllä. Joo, sanotaan Teme. Aksuuv kysyy, kuinka paljon Ilari maksoi sulle, että tuut videolle? Ilari antoi mulle lasin vettä äsken. Hei, ei kun oikeasti, näitä on todella kiva tehdä. Meillä oli Nastaa viimeksi tähän näitä hommia ja näitä on kiva niin kuin vaan jeesaa jäbä. Kiitoksia. Mutta ei ainakaan vielä näkynyt mitään. Älä sitten mainitse, me sovittiin, että ei nyt puhuta näistä rahaa siellä tässä videolla. Kyllä. Valtteri alaviiva VA7, mikä on tärkein perustaito futiksessa? No tietenkin pitää osaa potkasta palloa. Se on tosi tärkeä homma, mutta kyllä mä niin kuin sanon sen, että pelin ymmärtäminen varmaan. Niin kuin laajassa kuvassa. Kyllä. Se on niin kuin se tärkeä homma ja sillä pärjää aika pitkälle. Et kuitenkin nämä perusasiat varmaan oppii aika nopeasti, mutta se, että sä rupeat oikeasti ymmärtämään mitä taitoa käyttää missä tilanteessa, niin se on ehkä se iso juttu. Wallahmu kysyy. Moni sanoo, että jos haluaa jalkapalloilijaksi, niin täytyy tehdä paljon työtä. Kysymys kuuluukin, millaista työtä PS pyrin jalkapalloilijaksi? No kannattaa ainakin jalkapallonkaan tehdä hommia, että se auttaa hirveästi niin kuin tässä. Pitää treenaa tietenkin pallon kanssa, mutta just mitä puhuttiin, sun pitää vähän ruveta myös analysoimaan niin kuin silleen, ja katsomaan pelejä, että miten mun kannattaa liikkua tietyissä tilanteissa. Ja tietenkin mä nyt en tiedä, kuinka vanha kysyjä on, että kuinka paljon hän on tehnyt jo tähän mennessä työtä, mutta kyllä se vaan vaatii treenikentällä hommia, treeneissä hommia ja silleen, että jos sä menet 8 tunnissa kentällä, niin tee 2 tuntia hommia ja sitten jotain muuta. Et useinhan me lasketaan se, että mä olin 4 tuntia kentällä. Okei, niin, mitä sä teit siellä? Kuinka kauan sä teet oikeasti hommia? Et se on se kaikki lähtee siitä, että sä rakastat ja nautit ja treenat fudiksen kanssa. Lahdekorpi kysyy, mitä mieltä jalkapallon ja somen yhteydestä? Mitä sä lähtisit avaa tätä? No, somehan tätä päivää, eiks vaan? Ja sieltä saa paljon hyvää juttua ja itsekin käytän paljon somea. Niin kuin totta kai, jos sä yhdistät fudikseen, niin mitä sä haluat sieltä, että onko se niin kuin, että sä otat kuvia treenikentältä. Sä voit tietenkin nähdä sieltä myös klippejä muilta pelaajilta. Sä voit nähdä
sulta klippää, eikö vaan voit oppia potkimaan, voit oppia temppuja, voit oppia pelistä, niin kyllä mä näen, että se on hyvä juttu, kun sitä käyttää oikein. Täytyy nyt kysyä tässä vaiheessa kerralla, Mika Väyryn saatu videolle, että mitä mieltä sä oot siitä, kun mäkin teen paljon tämmösiä kikkavideoita, joita ei todellakaan tarvitse pelissä näitä juttuja. Mutta näet sanoi rehellisesti sanottuna niin kuin ihan täysin turhana juttuna. Ei. Mähän rakastin kikkailua pienenä ja se antaa sulle, sä tutustut palloon, eikö vaan, miten se käyttäytyy, opit temppua, opit hallitse palloa. Ja kyllähän fudispeilihän periaatteessa sulle sanotaan aina, että tee yksinkertaisia juttuja, kun siihen on mahdollisuus. Joskus sä joudut johonkin tilanteeseen, missä tulee paljon puolustajia, sä et pysty syöttämään kellekään, niin sitten sä joudut selviytyä. Ja niissä on kikoista paljon hyötyä. Ja mun mielestä se tärkeä juttu, että sä näet, että sä nautit sen pallon kanssa olemisesta ja haluat olla sen kanssa ja tehdä sen kanssa hommi. Kyllä, mäkin monesti kun joku kysyy, että miten tulla paremmaksi näin poispäin, niin en mä ehkä oikea tyyppisiä vastaan, mutta sen vinkin mä voin antaa, että pitää hauskaa sen pallon kanssa. Tekee erilaisia juttuja, ei aina niin ressaile sitä, että nyt tehdään tätä, pitää hauskaa ja pomputtelee ja tekee ihan mikä tahansa hyvältä tuntuu. Kyllä, ja kyllä mä edelleen kun ajaa jonkun kentän ohi ja siellä on joku junnu pallon kanssa vaan kikkailla ja treenaamassa, kyllä siitä tulee hyvä fiilis. Jep. Omallekin pikkuskidelt kato, tuo se kehittyy. Eemeli Katajalaakso, onko jotain rutiineja, joita teet aina ennen peliä? Jos on, niin minkälaisia? Aikaisemmin. Ei mulla mitään periaatteessa mitään rutiineja. Mulla ollut, että oikea jalka ennen vasen. Ei ollut mitään tämmöisiä toinen sukka jalkaa ennen. No, totta kai sä laittaa toisen sukan ennen toista, mutta sille toinen pitää laittaa ennen. Vasen pitää laittaa ennen oikein. Ei ollut mitään tämmöisiä. Pelipäivä pasta, pelipäivä kävely aamulla, kahvia ja sit mennä. Yrittää vaan saada se hyvä fiilis se peli. Noin lääkkeet. Kyllä. Nyt on sillä tavalla, että siinä oli kaikki kysymykset tällä kertaa. Kiitoksia kaikille kysymysten lähettäneille. Kiitoksia sulle. Kiitos paljon. Kiitos. Mutta tässä vaiheessa se, mitä kaikki on jännittänyt, kelle lähtee pallo. Annetaan Mika nyt hetken aikaa katsoa vaikka noita kysymyksiä. Joo. Valita sieltä yksi, kelle pallo lähtee. No oli kaikki aika hyviä kysymyksiä. Mitä vedäks mä jonkun sorven vaan tähän näin? Mennäänkö sillä? Voidaan mennä ihan arvomallakin. Mikä hyvältä tuntuu? Joo. Aarni Kokkonen. Aarni Kokkoselle täältä näin studiosta Pasilasta potkastaan tosta noin. Hienoin maali, minkä muistat tehneesi ammattilaisurallasi. Oli hyvä kysymys. Sinne lähti pallo. Onnittelut Aarnille. Kiitoksia vielä kerran kaikille kysymyksistä. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta, koska näitä on tosi mielenkiintoinen tehdä. Ja jos tykkäätte näistä, niin laittakaa ihmeessä peukut videolle ja toivokaa näitä lisää, koska silloin mä tuun tekemään tämmöisiä videoita lisää eri pelaajien kanssa. Mutta Mikalle vielä kerran kiitoksia, kun kävit mukana. Mahtavaa, kiitos. Kiitoksia. Otaks yes. tosta vielä mitäs me saatais tehty? Olisiko niinku aluksi? Olisiko tosta ja... Eiku hetkonen. Noin. Sitten jotenkin tolleen. Ja no. Se ei tällä kertaa lähtenyt meillä ollenkaan, mutta hyvä yritys kuitenkin. Kiitoksia, kun katsoitte videon. Nähdään ensi kerralla. Se on moro. Se on oikein hyvä. Hyvä.